Homie, I wonder who wrote it. Oh shit. Oh, take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like circus show. Like, this is not the album. Että älä häiritse, mä kuvaan nyt. Juu, moi. No niin, oikein hyvää päivää katsojat. Tervetuloa seuraamaan tätä videota, missä on itse asiassa unboxaus tulossa. Tässä on paketti, joka on, mä en nyt muista, siis joku Jarno kauppahomma. Mä linkkaan sen tonne alus, jos haluatte mennä tilaan tällaisen, mikä täältä kohta paljastuu. Eli täältä paketista paljastuu tällainen. Väärinpäin. Eli tää on Fidget Spinner. Ja mä en ole ihan varma miten tää toimii. Mä en ole ikinä leikkinyt tällaisella. En koskenutkaan tällaiseen. Mutta kiitos äitini. Hän tilasi minulle ja Broidilleni tällaisen. Niin, tää nyt pitäisi aukasta. Siis tässä mä tilasin mustan, missä on sinistä, keltaista ja vihreätä. Näitä värejä ei saanut päättää, koska niissä jotain luki, että niistä ei voi tietää, että minkälaisia ne on. Se oli niinku yllätys, että minkä väristä nämä jutut niistä tulee. Miten me saadaan tää auki tuolta? Jotenkin tuntuu niinku tää, joka tässä pyörii, tässä on tällainen. Niin tää tuntuu jotenkin ihan tosi löysältä. Miten? Mä en osaa käyttää tällaista. Oota. Kun tän laittaa pyörimään, mä huomasin, että tää ottaa tosi paljon niinku, jotenkin tosi raskasta niinku pyöritellä sitten. Siis tätä voi pyöritellä ihan miten vaan ja missä vaan ja... Oota, onnistuu. Niinku mun kissa on tuolla mun sängyssä. Joo. Mutta siis, mä en tiedä mitä tästä ajatella. Tää on jotenkin tosi niinku silleen hieno. Tää painaa aika silleen niinku paljon. No en mä tiedä. Jotenkin tosi raskas. Tai ei tää nyt mitenkään niinku hurjan raskas ole, mutta siis tää on niinku tehty stressileluksi, eli kun sä pyörittelet tätä vaikka koulussa, töissä tai ihan missä vaan, niin se auttaa keskittymään ja keittää sorminäppäryyttä. Siis mähän en osaa tällä vielä yhtään mitään. Mä osaan pyörittää sen vaan noin. Mut siis tää on jotenkin tosi... Mä tykkään tästä tosi paljon, koska nyt mulla vihdoin on tällainen. Mä oon katsonut tosi paljon videoita tästä, että miten tällainen toimii ja miten tällä saa tehtyä trikkejä ja kaikkea, mutta siis tää on yllättävän vaikeeta päästä tällä näin tekemään tälleen näin. Ja siis se mistä mä niinku löysin, kun mä en oo ennen nähnyt, että Suomesta pystyy näitä tilaamaan. Mä niinku ajattelin, että no kai se pitäisi tilata jostain Kiinasta tai jotain. Mut siis mä löysin sen linkin, mistä näitä saa. Se joku Jarno-kauppa, mä linkkaan sen siis tonne alas. Niin, ja mä linkkaan myös tän ihmisen kanavan, mistä mä löysin tän. Siis mä löysin tän sellaiselta kanavalta kuin... Ootan hetki. Rulettaja. Rulettaja on hyvä YouTubea ja tykkään katsoa sen videoita. Ja kiitos Rulettaja sulle, että mä löysin mistä näitä voi tilata. Jos siis mua vähän silleen ärsyttää siellä, että sä et voi päättää mitkä näistä väreistä tulee, näistä kolmesta. Mutta sä pystyt valitsemaan, että tuleeko siitä tästä, niinku tästä rungosta, niin tuleeko siitä musta, valkoinen vai joku punainen ja sininen. Oiskohan siinä ollut ne värit? En muista, älkää luottako muhun, mä en oo ihan varma, että mitkä ne oli. Mut siis tätä vaan pyöritellään tälleen näin. Ei mitenkään silleen ihmeellinen. Joo, siis tällainen maksoi jonkun 17 € yksi kappale, että sinänsä aika kallis. Mutta mä sanoin, että se on ihan vörtti. Tästä videosta ei tullut nyt kauhean pitkä, mutta mä toivon, että te tykkäsitte. Ja jos te haluatte tilata tällaisen, niin menkää tuohon linkkiin alhaalla deskissä, jos te haluatte tilata tällaisen. Mutta nyt kaikin puolin sanon tälleen alkutuntumalla, että kannattaa hankkia.
Tää menee hyvin taskuun, mahtuu ihan helposti. Tää on semmonen taskukokonen. Ainakin mun verkkareitten taskuun mahtuu hyvin. Ja joo, ei siinä. Kiitos katsoit tämän videon. Muista käydä tilaamassa tällainen, jos tekee mieli. Tilaa myös mun kanava samalla. Se tapahtuu oikein helposti. Painat vaan tuota tilaa-nappulaa tuossa alhaalla. Ja tykkää videosta, koska tykkäsit tästä. Tietenkin jokainen, joka tykkää tästä videosta, niin saa oman tällaisen valkoisena. Ja se osaa heittellä voltteja ilman, että te koskette siihen ollenkaan. Joo. Eli kiitos katsoit videon. Ja kommentoi alas kaikkea kivaa. Ja me nähdään seuraavassa videossa siihen asti. Se on moikka. Ai mun nenä.